Viipurin keskustassa toimiva katulasten huoltokoti Dikoni toimii turvapaikkana heikossa sosiaalisessa asemassa oleville lapsille ja nuorille. Dikonin tavoitteena on nostaa lasten ja nuorten elämän mahdollisuudet yhteiskunnallisesti ja inhimillisesti hyvän elämän tasolle. Hyväntekeväisyysvaroin tehtävän työn perustana on kristillinen arvopohja. Dokumentissa kuvataan avustusmatkaa Viipuriin, Dikonin lasten arkipäivää ja Dikonin käytännön toiminnasta vastaavat henkilöt kertovat hoitokodin toiminnasta. Viipurin katulapsen työ, se mitä Lahden Diakonian laitos siellä tällä hetkellä tekee, tuon omille juurilleen, siis me olemme Viipurin Diakonissa laitos, niin käynnistyi tämmöisellä ennakkoselvittelyllä jo 1995, jolloin Lahden ammattikorkeakoulun Diakonian instituutin opiskelijoita ja opettajia oli siellä kadulla selvittelemässä, että mikä on ihan realistinen tilanne. Että me emme vaan käärineet hihojamme ja lähteneet tästä ja sanomalla, että no niin, siellä on katulapsia ja me mennään nyt tekemään niistä ihmisiä, vaan me lähdettiin ihan aidosti tutkimalla ja selvittelemällä liikkeelle. Ja 1997 toukokuussa, jolloin sitten lähdimme etsimään tätä toimitilaa, niin silloin meillä oli jo tuommoinen 30 lasta ja nuorta. Ja vähitellen tämä tilanne kääntyi niin päin, että meidän ei oikeastaan ole tarvinnut sinne etsiä ja hakea lapsia eikä nuoria, vaan kaikki ovat tulleet. Kovan työn takana on muun muassa ollut se, että me saimme muutaman jengin johtajan sinne, jolloin automaattisesti koko jengi tuli. Ja ne alkuvuodet, voi sanoa, pari ensimmäistä vuotta, niin oli semmoista mustaa kaaosta, koska silloin ongelmat Dikonissa olivat sitä luokkaa, että se oli hyvin pioneerityötä. Siellä ei ollut helloja, siellä ei ollut oikeastaan mitään, eli ne käytännön olosuhteet oli kurjat. Ja sitten myös lasten ongelmat oli aivan jotain muuta kuin ne on nykyään. Eli siellä impattiin ja käytettiin kaikenlaisia aineita. Ja nämä lapset tuli semmoisissa mömmöhumalassa sinne ja olivat vaaraksi itselleen ja koko henkilöstölle, mitä sitten sinne vähitellen saatiin. Mehän toimimme alusta saakka tämmöisenä hyväntekeväisyyskohteena, hyväntekeväisyysvaroin, eli annoimme suomalaisille mahdollisuuden kanavoida auttamisen haluaan sinne Viipuriin, koska Viipuri ja Karjala on meille semmoisia tunteenomaisia kohtia tuolla sydämessä varmaan, vaikka emme olisi sieltä kotoisinkaan. Ja tämä on kyllä toiminut, mutta se, että meidän piti alkuvaiheessa perustaa tämä toiminta hyvin pitkälle suomalaisten vapaaehtoisten varaan, niin jossain vaiheessa jälkiviisastellen on tuntunut kyllä siltä, että ehkä sitä selvitystyötä olisi voinut tehdä ehkä muutaman kuukauden enemmän ja saada jo alusta saakka vahvemmin venäläisiä siihen mukaan. Meillä on siellä alusta saakka ollut ammattilaisia, siis kaikki venäläiset on ammattilaisia ja suomalaiset on ollut eri aloilta sitten vaan auttamishalussaan lähteneitä ihmisiä pääosin. Ja tällä tiellä on hyvin kriittisesti ajatellen, niin me ollaan tehty ehkä joitain virheitä, joita onneksi venäläiset ovat pystyneet sitten korjaamaan. Nyt noin vuosi sitten päädyimme siihen, että me annamme sen, tai katsotaan sitä, että millä tavalla venäläiset pystyy viemään sitä asiaa eteenpäin siellä niin, että siellä ei ole ketään pysyvästi suomalaista. Ja ratkaisu on ollut erittäin hyvä. Se on ollut työrauhan kannalta siellä sisällä. Lapset ottavat ja uskaltavat ottaa enemmän vastuuta. Henkilökunta ottaa huomattavasti enemmän vastuuta tekemisistä ja sitten jotenkin se on fiksaantunut entistä paremmin tämmöiseksi joukoksi, jolla on hyvä henki ja me haluamme eteenpäin. Meidän asema hyvin nopeasti vakiintui siinä Viipurin sosiaalikentässä. Ja nyt kun tilanne on maassa mennyt siihen suuntaan, että oikeastaan yksityisten on aika vaikea sinne ulkomaisten yksityisten siis on perustaa mitään tämän tyyppistä sosiaalista toimintaa, niin ainakin Viipurin kaupungin johto on viestittänyt, että meillä siellä on asemamme.
etsimme pois, niin ei ole meille viestitetty. Päinvastoin on jopa yritetty etsiä lisätiloja, jos nykyinen tila jostain syystä joskus katoaa alta. Lapsia ja nuoria me olemme määritelleet, ja meidän säännöt, venäläiset säännöt määrittelevät niin, että siellä saa olla 7-17-vuotiaita, siis samalla tavalla kansainvälisesti määrittelyä, kun on suomalainenkin tämmöinen lastenkotisäädöstö olemassa. Ja sen lisäksi voi olla sitten vähän pidempään kukin henkilökohtaisten syiden vuoksi. Meidän toiminta siellä, se on sitä, mitä yleensäkin perheissä tehdään, eli yritetään tämmöisillä hyvillä fyysisillä olosuhteilla antaa lapsille mahdollisuuksia toipua siitä rankasta sosiaalitaustasta, mikä heillä on, antaa heille koulutusta, vastuuta. Ja kun on kyse sitten tämmöisestä venäläisistä, jotka ovat luovia, hyvin itsenäisiä, selviytyviä, nämä lapset ja nuoret ovat, niin teatteri on siellä osoittautunut semmoiseksi toimintamuodoksi, joka antaa hyvin paljon. Ja Tikonin teatterin toiminta on, voi sanoa, että valtakunnallisesti hyväksyttyä ja palkittua kansainvälisestikin, koska vuosi sitten Berliinin filmijuhlilla palkittiin tämmöinen elokuva italialainen, jossa 10 meidän lasta ja nuorta oli mukana. Siis ihan puheen rooleissa, ettei mitään enää statisteja siellä taustalla. Ja tämä kaikki on kasvanut siitä, että meillä on semmoisia työntekijöitä, venäläisiä työntekijöitä, joilla on tatsi viedä lapsia eteenpäin heidän omilla tavoillaan. Ehkä se, mitä suomalaisuus ja semmoinen aito ruohonjuuritason kansainvälisyys on tuonut täältä meiltä päin Dikoniin, on se, että venäläiset kasvatusmenetelmät on aika rajuja ja yksioikoisia. Ja nyt Dikonissa on sitä rentoa rannetta vähän karsittu ja siellä niin kuin lapsi otetaan hyvin tämmöisenä jotenkin samalla tavalla täällä meille keskustellen hänen kanssaan. Ja se tuottaa tuloksia. Dikonissa ei tarvitse pelätä, niin kuin voi olla, että venäläisissä huostaanotto- ja sijoituspaikoissa ehkä joudutaan pelkäämään sitä kovaa kuria, mutta sitä ei ole. Jos tietysti tulee niitä tilanteita, että tapahtuu rikkeitä ja silloin johtajan sana on laki. Ja silloin ei ole paljon vaihtoehtoja, mutta niinhän se on perheessäkin, että ne rajat on, niitä noudatetaan ja sitten toimitaan niiden mukaan, mutta fyysinen väkivalta on kielletty Dikonissa. Sitten tietysti, koska olemme diakonialaitos, niin kansainvälisestikin diakonialaitoksen arvon pohja on aina kristillinen. Me emme tosin tuputa siellä kenellekään mitään. Siellä ei kysellä mitään. Mehän, jos me ajattelemme, että luterilainen diakonialaitos menee sinne, niin luterilaisuushan on Venäjällä hyvin tämmöinen marginaalinen vähemmistöuskonto. Ja siellä ollaan ortodokseja. Meidän täytyy koko ajan se muistaa, mutta kaikilla meillä kristityillä on kuitenkin jotain yhteistä ja se on Isä meidän rukous. Ja sillä me aloitamme kaikki ruokahetket. Eli se ruoka siunataan rukoillen. Ja sanotaan nyt näin, että silloin alkuvaiheessa me mietittiin, että mitä tästä jää lapselle. Niin nyt ehkä kovimman kautta me olemme sen kokeneet, että pojat, joita on vankiloissa, niin aika lailla pitävät yhteyttä edelleen Dikoniin. Ja niissä kirjeissä toistuu Isä meidän rukousta osin. Ja tuntuu siltä, että tällä tavalla voidaan kannatella ihmistä. Eihän heidän tarvitse sitä ympäristölleen tunnustaa siellä vankilassa, mutta se on siellä sisällä. Ja sitä mä pidän tärkeänä. Ja se on semmoista kristillisen arvopohjan siirtoa, jota varmaan suomalaisetkin tarvitsisivat enemmän tuputtamatta. Mutta jos mennään vielä siihen Dikonin arkeen, niin meillähän on ollut siellä ihan alusta saakka opettaja ja koulu, mikä on tärkeää.
lapsethan oli silloin alkuvaiheessa kaikki ne liimajuttuineen niin jääneet pois koulusta ja kerjäävinä, koska he olivat perheensä ainoita elättäjiä ja alkuvaiheessa tilanne oli ihan katastrofaalinen sikäli, että vain suomalaisiltahan siellä on totuttu kerjäämään. Ja kun finskituristeja tuli bussille torille, silloin äidit saattoi tulla raastamaan ruokapöydästä lapset torille kerjäläisiksi. Ja mä oon ollut hyvin kärttyinen ihmisille siitä, että ei pidä vaan luottaa vetoavaan katseeseen, koska senkin pystyy näyttelemään. Koska silloin aikoinaan, kun oli niitä kosteita ja märkiä Leningradin matkaa, niin tuossa Kannaksella oli mukava antaa purkkaa pojille ja työntää ylimääräiset ruplat lapsille. Ja tätä kautta opittiin tietämään, että suomalaiset on rikkaita, heiltä voi pyytää ja he antavat, varmasti antavat, kun osataan verrata tunteeseen. Ja sitä kautta lapset jäi koulusta pois, ja varsinkin sitten Neuvostoliiton romahduksen jälkeen oli helppo jättää lapset koulusta pois, koska ei siitä tullut, sitähän ei sitten tullut kuluja, mutta lapset toi rahaa ja se ei mene ruokaan, ei mene edelleenkään, vaan se menee hyvin usein siihen, että vodka-annos on taattu. Ja nämä on hyvin rankkoja kokemuksia, mitä lapsilla siellä on. Tämmöinen lapsihan vetoaa tuonne ennen murrosikäisiksi sinne saakka, mutta sen jälkeen hänestä tulee hankala, eikä enää ole vetoava ja sen jälkeen sitten alkaa nämä ongelmat, joihin tulee huumeet, hyväksikäytöt, sun muut kaikki. Ja tämä koko prosessi me ollaan siellä käyty läpi ja nyt mä edelleen toivon sitä, että ihmiset tajuaa, mitä on kerjäläisyys ja mitä on lahjoittaminen. Se hyväntekeväisyys ja se tuki, mitä sinne voidaan antaa, niin se ei mene kadun kautta, vaan nimenomaan Suomessakin on kymmeniä mahdollisuuksia ihan laajasti laittaa tilille rahaa. Ja se menee varmasti perille, ainakin meidän kautta menee ja monen muunkin kautta menee varmasti perille. Ja sitä kautta annetaan paremmat mahdollisuudet lapsille. Lahden diakonialaitos järjestää päivän avustusmatkoja huoltokoti Dikoniin ja Viipuriin useamman kerran kuussa. Matkoilla viedään lapsille vaatteita, kenkiä ja leluja. Meitä oli matkalla Dikoniin pussillinen ihmisiä, jotka halusimme omalta osaltamme olla tukemassa viipurilaislasten elämää. Oljuška polje, Oljuška široka polje, jedut po polju geroji, jedut krasnoj armiji geroji. Luterilaisen kirkon vastauskin oli meille, kun me yritettiin heidän kanssaan tehdä yhteistyötä, joka muuten on sujunut erittäin hyvin, mutta tältä osin sieltäkin tuli vastaus, että mitä tänne tulette hoitamaan, että pitkidätte vaan niiden kuolemaan. Eli arvot oli todella kovat näitä lapsia kohtaan silloin 9 vuotta sitten. Ja nyt on sitten nämä sillat ovat siinä kunnossa, että toivoisin, että jokainen nyt ottaa elintilaa sen verran, että vetää keuhkonsa täyteen. Jos sattuu romahtamaan, niin kelluu vähän pitempään auto. Nämä on hiukan tommosia reijällisiä. Yritetään nyt saman tien sitten Saimaan kanava, että Saimaan kanavan valtaosa jää tänne vasemmalle puolelle ja oikealla on sitten Viipurin-Lahti ja Suomenlahti. Ja siinä on sitten linna. Tämmöisellä matkalla vaan päivän. Jos aikoo linnassa käydä, niin sitten on paras ottaa kaikki ostusmatkaa.
саду ходила, да по зеленому да гуляла. Ойли-оли, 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 да ойли-оли. По зеленому да гуляла, с ноги на ногу ступала. Ойли-оли, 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 да ойли-оли. С ноги на ногу ступала, да на кого наступила. Ойли-оли, ойли-оли. Это наши шаги. Слышь, меня не снимай. Добрый день. Ария. Ария. Оператор. О, Ария. Она расширяется. Вот. Как, все нормально здесь проходит. Вот. Живу я здесь где-то уже полгода, да, Антон Васильевич? Вот. Как попал? У меня в семье некоторые неуладки. Вот. Родители стали вредными привычками заниматься. Вот. Ну вот, я сюда согласился. Ну вот меня сюда привезли, живу я здесь. Мне здесь очень нравится, отлично кормят. Вот. Ну и так все. Где до этого жил? Поселок Рощино, Райвола. финское бывшее поселение. Вот. Учишься где? Учусь я в 9 классе в УКП Выборгской, вечерняя школа, вечерняя сменная. Вот буду заканчивать. Потом хочу пойти на повара учиться. Где? На повара. Повар. Готовить. Вот. Ну а дальше вот вырасту, выучусь и буду свою жизнь составлять. Вот. Ну а так все. Dikonin venäläisen johtajan Anton Kasakin sanoin, Dikoni on lapsille ennen kaikkea koti ja turvapaikka. Me yritämme täällä tehdä kaikki, että lapset tuntevat itseään niin kuin kotona. Täällä on sellainen idea, että tämä turvakoti ei ole järjestö, ei ole laitos. Tämä on koti, ihan lasten turvakoti, koti missä aina saavat olla turvana. Sitä varten meillä on vartija oven vedessä ympäri vuorokausi. Ja lapset tulevat meille eri tavalla. Toiset tulevat itse, toiset tuovat meidän lapset. Jos joku uusi lapsi löytyy kadulta, sitten lapsemme tuovat tänne uudet. Ja joskus milisi tuo, joskus myyjät kaupoista, joka auki ympäri vuorokausi. Jos löytyy joku lapsi, joka on nukkuu esimerkiksi kaupassa. Pari kertaa olen näin, että barimestarit tulevat tänne lapseen. Barimikot. Dikonin lasten perhetaustat ovat lähes poikkeuksetta rikkinäisiä. Anton Kazak kertoo,
Miten lapset selviävät elämässään kovien elämänkokemustensa jälkeen? Se riippuu lasten elämän, mä en tiedä mikä on se niin kuin жизненная сила, se niin kuin elämänvoima. Ja se on erilainen. Toinen on heikompi, toinen on vahvempi. He, joka heikot, käyvät enemmän alkoholia. On riski, että osa heistä voisi tulla narkariksi. He, joka vahvempi, etsivät niin kuin oikea tietä, mutta mä luulen, että kukaan heistä ei unohda tätä rankkaa kokemusta. Mä luulen, että kaikki muistavat, mitä tapahtui lapsuudessa ja muistavat sitä koko elämää. Lasten tulevaisuus. Osa lapsista, joka meni diakonista aikuisten elämään, sai hyvää perhettä. Osa meni naimisiin, omistaa lapsia ja hyvä perhe. No, oli yksi poika on vankilassa, ainakin ei löytänyt oikeaa tietä elämässä. Diakoni näyttää suunta vain. Emme voi elää lasten elämänsä. Me voimme vain näyttää ja kertoa, että tämä on oikea suunta. Saatte elää sillä tavalla ja sitten kaikki onnistuu. Me autamme tietysti lapselle, joka tulee aikuiseksi ja joskus käy tässä kertomaan, mitä tapahtuu elämässä. Joskus tarvitsee neuvoa ja olemme aina auki ja olemme aina valmis auttaa lapselle, joka kävi täällä. Tietysti lapsi, joka tulee aikuiseksi, siinä aikana kun asuu meillä, saa myös ammattia. Opiskelee ammattikoulussa ja kun tulee aikuiseksi, on jo mahdollisuus työskennellä ja saada rahaa. Suurin osa heistä on myyjät ja rakennus ja rakentajat. Anteeksianto. Ja varmasti se on pääjuttu. Se on se, että mä osaan nyt antaa anteeksi. Mikä onko se? Anteeksianto. Joo. Mä olen, armeijassakin, olen niin kuin kovempi ihminen. Mutta kun teet työtä lasten kanssa, sä opiskelet myös jotain lapsista. Ja kaikki tiedät, että lapset eivät voi pitkään aikaa niin kuin aggressiivisena toiselle tai eivät muista pitkään aikaa pahaa. Jos ei ollut mitään erikoista. Ja se mitä mä opiskelen täällä, sitten se on varmasti pääjuttu. Anteeksi antamusta. Joo.